seuraa kesän suosituin vaksiosuus. Aivan, vihdoin ja viimein. Tänne onkin lähetetty paljon vakseja. Muun muassa tämän leirintäalueen kaikki vaksit. Ja Biobion entinen nyt jo eläkkeelle siirtynyt vahtimestari. Olen kuullut, että seuraavan lähetykseen me tulemme saamaan ainakin Kouvolan Tykkimäki huvipuiston kaikki vahtimestarit. Kiva, kiva. Meillä ei valitettavasti nyt ole aikaa lukea kaikkia vakseja, mutta tiedän, että tämä Biobion entinen vaksi on korporaali Palmun serkku. Joo, serkku takatöölöstä. Ja Palmu lukee häntä kuin avointa vaksia. Ole hyvä, Palmu. Joo, kiitos tosiaan. Niin serkkuni entinen Humkant Palmu kysyy, että mikä on humpan ja hömpän ero? Tämä vaatisi sallittua pitemmän vastausajan kuin huvipuistossa on tapana, joten pelkistäen tämän ainakin meidän muusikerit ymmärtävät, että humpassa paino on ykkösellä. Ja humpassa ei vaan hömpässä, se on kolmosella. Ja tasapuolisuuden nimessä, ettei kakkonen jäisi vähemmälle huomiolle, on todettava, että salibändimme korporaali Palmu ja muukalaislegioona, jolla kaikilla myös on jotenkin hämärä ja epämääräinen menneisyys, esittää nyt kappaleen kaksi Bakelsia. Vähän niin kuin me. Niin ollaan. Kumpi sä, bebe? Sille kantapöytään istun, ja edessäin mul on pulma tuo. Mun elämäni aivan hissun kissun, tyrkätti lemmen kohteet nuo. On toinen nuori kaunis, mut aivan pennitön, ja vanhemmalla pyörii rahamylly hillitön. Näin onnen koukeroita yksin mietin, oi kumpa voisin ennustaa. Tässä ois nyt ennustaja Akka, hän käteen katsois ja kortteihin. Vois kertoa myös ehkä kahvin sakka, mä kumpaan suostun sorttiihin. On pöydälläin tuos kaksi erilaista vakkelsia, on kaunis kermaleivos, sekä toinen marenki. Näin onnen maistajaiset nyt mä vietän, nuo vakkelsit saa ennustaa. Kelsia kaksi, ja silmät kiinni, mä ennustan. Jos toinen näistä nousee moukkaammaksi, se ohjaa tunteen oikeaan. On toinen nuori kaunis, kuin kermaleivos tää, mutta miellyttävä tunne, mutta toisestakin jää. Siis neikin vielä vaan kelsia kaksi, tää homma vaatii uusi. Kaksi Bakelsia, zwei Bakelsia, orkesterimme kiittää.